tällaista paikasta olisi kyse. Ymmärtää tuosta nyt mitään. Siinä oli sellainen laguna ja sitten sen vieressä on tällainen piknikpaikka. Eli ihan täynnä piknikpöytiä. Maskin kanssa täällä täytyy liikkua, vaikka ei muita näykään. Täällä on siis tällaisia grillipaikkoja, vaikka kuin paljon. Aika hauska video. Ja siellä on sellainen laguna. Siinä on nyt synttärit menossa täällä. Tämähän on loistava paikka pitää synttärit. La laguna, johon me ollaan nyt menossa. Parhaassa tapauksessa me saadaan aamias kanaa. No ei sitä koskaan tiedä. Lauri Silva metsää ympärillä. Ajetaan Lauri Silva metsää, eli erittäin harvinaista maapallolla. La Gomeralla oli jotain Lauri Silvaa aika paljon. Meillä on nyt vähän ihmetys, että mikä tämä paikka on. Ainakin on. Täällä on kaikenlailla. Lässi seuralaisia meille. Tere, tere. Moi. Tämä on paikallinen Heinola lintutarha. Tämä on mieletön määrä näitä lintuja. Juoksevat tuon pikkusen perässä. Kai ne on jotain tarjonnut vissiin. Teidän kanssa. Oho. Täällä on mun sukulaisia.